We will start boarding for passengers in our priority boarding group. Hyvää huomenta. Me ollaan Allun kanssa lentokentällä, koska tilanne on nyt siis se, että mähän on kotoisin Ivalosta. Allun pohjoisin paikka on Kajaani, missä hän on ikinä käynyt. Joten mä päätin, että mä panappaan tuon Allun mukaan ja me lähdetään nyt Ivaloon. Me lähdetään Lappiin katsomaan poroja. Mullahan on siis tennismailot mukana. Eikö tennismailoi käytetä niin sanottuna lumikenkinä? Joo. Oliko se niin? Joo. Mitäs siellä syödään siellä Lapissa? Niitä poroja, mitä sä silit. Ei voi painaa vissiin konsertilla. Ollaan varustevarastolla ja löytyy kaiken näköistä pilkkihaalaria. Etelän turistille, joka ei tajunnut pukeutua asiaan. En mä edes omista pipoa tai hanskoja. No niin. Allun yksi haaveista tällä Lapin reissulla oli nähdä poroja. En ole eläissäni nähnyt poroja, paitsi lautasella. Tuo voi leikkaa pois. Tuolla ne on. Täällä me näemme paljon yksilöitä, lähestytään hitaasti, koska nämä porot on erittäin arkoja. Me ei haluta missään nimessä pelottaa niitä. Pitää olla myös hiljaa. Meillä on tässä, mitä meillä on? Jäkälää. Jäkälää. Porojen herkkuu jäkälää. Eli tää on vähän niinku porojen suklaata. Ja nyt mennään. Jouluaattoon on aikaa ja joulupukki tulee sitten hakemaan heidät täältä. Vitsi, se on kaunis siellä. Niin on. Kato tuo valkoista. Toi valkoinen on ihan superkaunis siellä. Nyt se tulee. Shamon bros. Tää lämmittää sitä kotoa. Sushilautanen. Eiks tää on Japaniassa kovaa kamaa? Te ette nyt ymmärrä hyvän päälle. Totta kai kun eka kertaa ollaan Lapissa, niin Allulla oli haaveena myös, että saadaan nokipannu kahvit. Joo, kerro mulle, kun tässä on nyt tämmönen perinteinen lappalainen kahvimuki, niin mikä tän nimi nyt oli? Tämä on Kuksa. Kuksa. Ei siis kuksia, vaan kuksa. Ei. Se on kaksi eri asiaa. Kyllä. Kuksa kädessä. Ehkä sekin tulee täällä Lapin yössä sinullekin tutuksi. Koskaan ei tiedä. Tää on jotain ihan muuta. Musta tuntuu, että mä oon jossain satumaassa. Tää on onnistunut, mutta tää päivä ei ole vielä ihan täydellinen, koska meillähän tulee vielä grande finale. Me tultiin saunomaan tänne Aurora Villagelle ja Allu ei näy missään. Lähetäs kattoo, missä se oikein on. Allu, oot sä täällä? Mä oon täällä. Morjesta. Eka kertaa elämässäni paljussa. Tai onko tää ihan poreamme vai palju vai mikäli ei, mutta hyvä on, hyvä on. Täytyy sanoa, että rupesin tuossa miettimään, jos omalle parvekkeelle hommaisi tämmösen samanlaisen. Meinaatko tämmösen maisemankin saada? No maisema voi olla vaikeampi, että aika lähiömaisemalla mennään, mutta mielikuvitusta riittää kumminkin. Sitähän voisi luvitella. Mikä on? Ratiritiralla, tuli talvihalla. Kyllä laulattaa. Niin, se tuli vuorokausi päätökseen. Oli upea reissu ja ensimmäistä kertaa Lapissa ja sen voi luvata, että ei ollut kyllä viimeinen kerta. Tännehän on pakko tulla heti takaisin. Kannatti lähteä.